Moikka! Otetaan taas tämmönen pikainen pikkuinen live, koska tuli ihan uusi pakka ja pitkästä aikaa suomenkielistä tarot-pakkaa. Niin sillä mä ajattelin, että tää ansaitsee nyt kyllä ihan oman livensä. Mikaela toi paljon muutakin uutta, mutta mä ajattelin, että kurkataan nyt tää. Eli uuden ajan tarot Claire Goodchildin. Ja vitsi, tää kirja on jo niin kuin ihan älyttömän hyvän näköinen. Ison kokoinen. Tosi kauniisti tehty. Täällä on pöytiä ja muuta. Erittäin jees toi kirja. Mä vilautan boksia, sitten mennään itse kortteihin. Tää on aika iso tää boksi. Komeat kultaukset. Ja tuolla näkyy sitten vähän korttien kuvia. Hinta tällä pakalla on 35 €, eli ei ole edes hinnalla pilattu. Ja nämä taustat on ihanat tämmöiset vanhanaikaisen näköiset, kulutetut, ihan niin kuin näistä vanhaa nahkaa. Ja sitten tämä mun mielestä sopii tähän syksyyn ja Halloweenin aikaan, koska tämä on tämmöinen antik-anatomityylin pakka. Siinä on taikuri. Tämä ei ole mikään kaikista perinteisin, yksinkertaisin Rider-Waite-Smith, mutta ihan se, että jos löytyy yksi Rider-Waite-Smith, niin sit voi kyllä ehdottomasti lähteä tämän kanssakin asiaa etenemään, jos tuntuu, että on se oma juttu. Nämä on ihan sairaan makeit nämä kuvat. Ja sitä symboliikkaa on kuitenkin saatu tähän tuotua mukaan, niin kuin rakastavaissakin. Tässä on siis ihan sydän. Siinä on vaunut. Vaunujahan vetää yleensä 2 jotain tyyppiä, niin tässä nyt on kaksi kalloa tossa ja sitten on vähän tommoista värisymboliikkaa, mustaa, punaista. Voima ja erakko. Tästä mä tykkään. Oi, mä katsoin noita kortteja, niin mä siirsin näkään kättä vähän liian alas. Mutta löytyy tiettyjä perinteisyyksiä, niin kuin tuollakin pyörästä. Löytyy perinteistä. Siinä on oikeuden kortti. Ja hauska, katsokaa, siinä on niin kuin aivot ja sydän. Että on niin, sanotaan, että mieli ja sydän, tunteet, järki ja tunteet. Järki ja tunteet tasapainossa. Siinä on hirtetty. Tämä hirtetty on hirtetty ihan kaulastaan. Se ei roiku alaspäin. Kuolema. Kohtuus. Makea tää sarvikuva. Tosi hauska paholainen. Siinä on torni. Mä vilauttelen tästä vielä. Sieltä kuuluu asiakkaita tupsahtavan sisälle, niin mä vilautan tästä nyt vielä nopeasti vähän pientä arkanaa. Siinä on eliksiirit. On sitten niin kuin maljat. Moi moi, tulkaa sisälle vaan. Sitten siellä on sauvat. Löytyy tuolta. Sitten löytyy lantit. Ton näköisiä. Ja sitten löytyy vielä miekat. Mutta ton näköinen suomalainen uusi pakka.